Naurujooga rantautuu Suomeen. Naurujoogan Suomen guru on täällä. Hän on Essi Tolonen. Tervetuloa. Kiitos. Otetaan nämä tassut tähän sivulle. Ja laitetaan kieli ulos. Aivan oikein. Siellä tuli luonnostaan tuo ilme. Ja silmät isoina ja kieli ulos ja nauretaan. Maailman naurupäivää on vietetty tänään ensimmäistä kertaa myös Suomessa. Metrinauru on sellainen, että laitetaan tää vaikka vasen käsi tänne suoraan ja sitten otetaan täältä, ruvetaan mittaamaan näin, että Voikohan tätä harrastusta ottaa liian vakavasti? Oletteko koskaan kuullut naurujoogasta? No en oo kyllä kuullut. Ei tullut Niin, älkää naurattako niitä. Apua! Arvoa! Lienevätkö nämä hyvät ihmiset katoava laji, kun nauramista on ryhdytty ihan kouluttamaan? Mitä tässä taustalla on? Jonkun iloisen ihmisen joku ajatus varmasti. Joo, eli tässä on tämä henkilö Madan Kataria, lääkäri Madan Kataria. Hän on intialainen, hänen vaimonsa Madhuri. Ja hän on tosiaan niin kuin aloitti tämän naurujoogan ja sillä viisi, että hän kirjoitti artikkelin Lääkärilehteen naurun tervehdyttävästä voimasta ja ajatteli, että hän lähtee itse kokeilemaan sitä. Ja tästä innostuneena hän innostui itse asiassa oikein kovastikin ajatuksesta ja meni sitten eräänä aamuna Bombeissa yhteen puistoon ja pyysi ihmisiä mukaan nauramaan ja ihmiset vähän tietenkin ensin katsoivat häntä ja silloin taas yksi hullu päästy irti mutta sitten siitä se alkoi. 5 naurajaa oli ensin ja siitä se lähti ja nyt on yli 2000 ryhmää ympäri maailmaa. Mutta Madan Kataria sanoo kyllä näin, että fake it until you make it, eli teeskentele kunnes onnistut. 2 minuutin vahvalla nauramisella niin on sanottu olevan 45 minuutin rentouttava vaikutus. Naurujooga-kouluttaja Essi Tolonen kiertää ympäri maata naurattamassa ihmisiä. Hän uskoo vakaasti, että nauru lievittää stressiä, laskee verenpainetta, nopeuttaa aineenvaihduntaa ja on muutenkin ihmiselle hyväksi. Eikä siinä tarvittu edes simaa. Juu ei, näyttää toimittajalla olevan erittäin hauskaa. Eli kuvitteellisesti lähdetään uittaa tätä teepussia, otat niin kuin ottaisit teepussista kiinni, joo. Ja siinä vaiheessa, kun tämä teepussi on siellä mukissa, niin et naura, mutta sitten kun se on sieltä ylhäällä, niin annetaan sen naurun tulla. Ja mennä tehdään yhtä aikaa, niin sä saat hyvää tukea tästä mun naurusta myöskin tässä. Jos sulla voi olla kuvitteellinen muki vaikka siinä lähtee nyt, eli uitetaan ensin, ja sitten kun se nousee ylös, niin annat sen naurun tulla. Hyvä! Ja lähdetään taputtaa. Mutta katsotaan tähän loppuun nyt hiukkasen sitä, että miltä tuo naurujooga näyttää ihan noin niin kuin valvotuissa olosuhteissa. Kännykkänauru menee näin.
Ja nyt toisenlaisesta voimanlähteestä.